puolustusministeriö on lempipaikkani. Olen saanut olla 4 vuotta puolustusministerinä. Olen nauttinut jokaisesta päivästä. Tämä puolustusministerin neuvotteluhuone, joka harvoin julkisuudessa näkyy, niin tämä on monen palaverin paikkana ollut. Ja yleensä aina istun tässä paikalla ja vieraat sitten tuossa isommalla sohvalla ja sitten erityisavustaja tai sotilasneuvonantaja istuu tässä vieressä. Ja monenlaisia asioita on tällä saatu ratkottua. Viime vaalikaudella ollakseni tarkka, niin tehtiin tosiaan puolustusselonteko. Ja pidimme sitten työpäivän jälkeen niin sanottuja lukukinkereitä, kävimme läpi rivi riviltä selonteko aina kun tekstiä syntyy. Ja se on jäänyt mieleen, että siinä erityisavustajan ja sotilasneuvonantajan kanssa määriteltiin Suomen puolustuspolitiikkaa pitkälle tulevaisuuteen, ja hyvähän siitä selonteosta tuli. Se ehkä nyt sellainen päällimmäisin muisto. Sitten täällä on tällaisia tavanomaisia kokouksia, täällä pidetään, kuten tiedustelukatsauksia tulee, pääesikunnan tiedusteluosastolta tulee kaveri kertoma, mitä maailmalla on tapahtunut ja mitä voi kuvitella, että maailmalla voi tapahtua. Kun tuli ministeriksi, niin annoin toiselle erityisavustajalle Petteri Leinolle tehtävän, että josko hän Sotamuseon keskusvarastosta hakisi jonkun verran ministeriön tauluja näytille, koska näitä Sotamuseon varastosta juuri mihinkään liiku. Ja täällä oli aikaisemmin oli Ateneumin valtion taideteoksia. Esimerkiksi tuossa oli von Frichtin Taistelevia lintuja, joku niistä tauluista. Ja kun sitten valtion taidelainaama edustaja tuli hakemaan Frichtin taulua pois, niin ei tahtonut uskoa, että joku haluaa luopua niin hienosta teoksesta. Hieno teos se onkin, mutta puolustusministeriössä pitää olla mielestäni alaan liittyvää taidetta, ja tämä nyt on sitten jääkärikenraali Lauri Malmberg, joka oli suojeluskuntajärjestön ylipäällikkö ja kotijoukkojen komentaja talvia jatkosodassa. Ja kun erityisavustajani Petteri Leino tätä Sotamuseossa kysyi, että käykö Malmbergin taulu, niin mä sanoin, että mikä ettei. En tiennyt, että se on luonnollisessa koossa. Ja sitten suomalaista valokuvataidetta kunnioittaa, että se on jalat rajattu pois. Mutta tässä näkee, miten valtavan määrä eri maiden kunniamerkkejä Malmbergilla tässä on sen ajan kantotyylin mukaisesti erilaisia Baltian, Puolan, tietysti kotimaisia unohtamattakaan. Ja tämä taulu taas on sitten Aarno Karimon, joka oli tällainen maailmansotien välisen ajan yksi tunnetuimpia suomalaisia taiteilijoita. Joku ehkä muistaa tällaisen hänen tekemänsä kirjoittamassa ja kuvittamassa teossa kuin Kumpujen yöstä. Hän osallistui vapaussodassa tykkimiehenä Karjalan rintamalla sotaan, tai oli itse asiassa tykin johtaja. Ja tämä on sitten hänen näkemyksensä Viipurin valtauksesta 1918. Hän teki luonnoksen silloin aikana ja sitten 10 vuotta myöhemmin 1928 maalasi sen tauluksi. Jos nyt vielä kertoisi tästä lipusta sen verran, että tässä nähdään sitten puolustusministerin lippu. Tämähän on yleensä, tai ensinnäkin tällaisia erikoislippuja on tasavallan presidentillä, puolustusvoiman komentajalla ja puolustusministerillä. Ja tämä on esimerkiksi autolippuna ja pöytälippuna ja sitten merivoimien aluksissa päällikkyysviirinä käytössä. Ja nyt sitten viime vuonna oli puolustusministeriön 100-vuotisjuhlavuosi, niin kun totesin, että komentajallakin on oma lippunsa huoneessaan tällä tavalla, niin teetätin sitten tännekin puolustusministerin tämän kokoisen lipun, että näkyy tämäkin hieno 100 vuotta tänä vuonna täyttävä tunnus tässä. 3 linjan kiväärit ja vanhat tykit siinä taustalla. Tässä kun on ministerikausi on jo päättymässä, niin on suurin osa tavaroista on tullut kuljetettua, pakattua ja pois, mutta jotain on vielä jäljellä. Ja voisin tästä esitellä esimerkiksi F-18 Hornet-konetta, jonka kyydissä puolustusministeri on. Ja tämä on tapahtunut lokakuussa 2015 Lapin lennostossa. Ja on sellainen perinne, että ministeri, jos läpäisee psykofyysiset testit, niin pääsee Hornetin kyytiin tällaisessa kaksipaikkaisessa Hornetissa. Ja tässä on kuva lentoon lähdöstä. Ja
Tässä on kuva sitten lennon jälkeen, hieman pöllämystyneenä siinä olen. Kesti noin 54 minuuttia. Se oli osa tällaista cross-border training-harjoitusta, eli rajat ylittävää harjoitusta Ruotsin ja Norjan kanssa. Ja ministereille ei järjestetä mitään hupilentoja, vaan se on osa sitten harjoitusta, että pääsee sitä seuraamaan. Ja kyllä se mielenkiintoinen kokemus luonnollisesti on. Onko se 7G, että on niin kuin maksimi? Itse tässä testissä sain rajoituksen, että 4G riittää minulle johtuen siitä, että istun tuolilla, jota pyöritettiin ympäri. Ja sitten kun se pysäytettiin, niin sitten tämä lääkäri näytti tikkua ja siihen piti katsoa. Mulla jojotti silmät vähän liian kauan, niin siitä tuli rajoitus, että ikä ei tule yksin, että ihan kaikkea ei enää kestä. Tässä on sitten Ruotsin ministerin Peter Hultqvistin kanssa, ollaan ruotsalaisella sukellusveneellä matkassa. Pidimme kokouksen Itämeren pohjassa ja lähdimme liikkeelle Karlskronan laivastosatamasta ja pääsimme ohjaamaan sukellusvenettä, joka onkin sitten huomattavasti loivaliikkeisempi kuin tuo Hornet-hävittäjä, jota itsekin pääsin hieman ohjaamaan, joka on äärimmäisen herkkä liikkeessä. Puolustusministeriön kansainvälisiin käytäntöön kuuluu erilaiset tällaiset muistomitalit erilaisista tilaisuuksista. Ja tässä on sitten kyse K9 Moukari-nimisen panssarihaupitsin muistomitalista. Nimittäin olin tilaisuudessa tekemään Etelä-Koreasta kaupat 2017 vuoden alussa. Kyseessä on 155 millinen liikkuva tykistö, panssarihaupitsi. Teloilla kulkeva, jota Suomeen hankittiin Etelä-Koreasta 48 kappaletta. Ja tämä oli ehkä merkittävin hankinta tässä minun puolustusministerin kaudellani ja siihen on meidän maavoimat erityisen tyytyväinen. Tässä ihan toissapäivänä palasin Libanonista. Kävin tarkastamassa siellä meidän kriisinhallintajoukkoja ja sitten tapasin myös UNIFILin, joka on tämä YK:n rauhanturvaoperaatio Libanonissa edustajana, ja hänen kanssaan sitten vaihdomme plaketteja, ja tämä on sitten tämä UNIFILin komentajan plaketti. Siinä on Libanonin lippuja, YK:n lippuja, UNIFILin tunnus. Tämä plakettien vaihto on hyvin tyypillinen osa näitä puolustusvoimien ja puolustusministeriöiden kansainvälistä kanssakäymistä. Ja siihen matkaan vielä liittyen, kun suomalaiset ovat siellä Libanonissa. Meitä on suomalaisia noin 200 siellä. Me olemme osa tällä hetkellä ranskalaisten johtamaa Force Commanders Reserve, eli tällaista UNIFILin joukkojen komentajan reservipataljona, joka sitten tarvittaessa heitetään kiperään paikkaan, jos niikseen tulee. Suomalaiset muodostavat yhden komppanian siellä, ja tämä Force Commanders Reservin komentaja eversti antoi sitten tällaisen taulun, joka kertoo heidän perinteistään, jotka juontavat ensimmäiseen maailmansotaan. Tässä on ranskalainen jalkaväkisotilas Poilly, vai miten se lausutaan. Ja mielenkiintoista siinä, että noin 100 vuotta sitten tämä Ranskan armeijan väri oli tällainen aika kirkkaan sininen, eli siinä ei pyritty maastoutumaan, vaan tunnistamaan omat joukot. Sitten jos vielä yhden esineen näyttäisi, nimittäin Ruotsin puolustusministeri Peter Hultqvistin jo mainitsin, ja hänen kanssaan on ollut erinomaisen hyvä yhteistyö tässä 4 vuoden aikana. Olemme peräti 50 virallista tapaamista hänen kanssaan ehtineet tehdä. Ja tästä Suomen ja Ruotsin puolustusyhteistyön tiivistämisestä sain sitten vastaanottaa Ruotsin kuninkaalta Karle Gustavalta Pohjantähden ritarikunnan suurristin. Ja tässä se sitten laatikossa on. Siinä lukee, että tässä ristissä, että Neski Okkasum, joka muistaakseni tarkoittaa ei laske koskaan, että pohjantähti paistaa aina. Tässä tämä erikoisen näköinen peltinen härpäke on polttoainetynnyrin kansi viime sotien ajalta. Siinä lukee puolustusministeriö. Ja sen on tänne tuonut pari vuotta sitten sotavainajien muiston vaalimisyhdistyksen edustaja, jotka olivat löytäneet tämän kannen
Stalin taistelukentältä, eli nykyisen Venäjän puolelta, ja he tekivät sitten tällaisen muistotaulunkin tähän liittyen, ja kun siellä lukin puolustusministeri halusivat tuoda sen tänne, me mietin, että mitä tällä kannella nyt sitten oikein tekisi, ja ajattelin, että tehdään siitä tilataideteos, pannaan sen vähän valo taakse, ja näin meillä on tässä näin tällainen viime sotien aikainen polttoainetynnyrin kansi, jota on käytetty näköjään 9 millisen konepistoolin tarkkuuttamiseen, että siinä oli vielä joku hihna, se oli roikkunut puussa, että siinä oli tarkkuutettu asetta. Että tällainen muisto viime sotien ajalta. Tässä on kaikki Suomen tasavallan puolustusministerit kuvattuna. Ja itse järjestin tuossa pari vuotta sitten tilaisuuden, mihin kutsun kaikki elossa olevat puolustusministerit. Siellä on Haglund, Wallin, Häkämies, Kääriäinen, Vanhanen, tämä on Taina, Enestam, Rehn, Norback ja sitten oli vielä elossa Saukkonen ja Tähkämaa. Tähkämaa on vanhin elossa olla puolustusministeri, hän on sotiemme veteraani. Ja tosiaan paikalle pääsi 13 puolustusministeriä, joista yksinkertainen enemmistö oli RKP:n ministereitä, että tämä oli pitkään tällainen RKP-läinen läänitys tämä puolustusministerihomma. Kaikkien aikojen pitkäaikaisin puolustusministeri on vähän vähemmän tunnettu tänä päivänä Emil Skog, joka edusti työväen ja pienviljelijöiden sosiaalidemokraattista liittoa, eli oli SDP:stä irtautunut puolue, ja hän oli 50-luvulla monen otteeseen puolustusministerinä. Ja ehkä tunnetuimpia puolustusministerejä on Walldén, joka oli vapaussodan jälkeen puolustusministerinä ja sitten oli talvisodan jälkeen ja koko jatkosodan ajan oli tällainen Mannerheimin luottomies. Mutta henkilö, jota arvostan puolustusministerinä, en niinkään poliitikkona, niin on Juho Niukkanen, josta hiljattain ilmestyi Elämä kertakin, hän oli Maalaisliiton edustaja ja hän oli talvisodan aikaan puolustusministeri. Ja hänen taipumattomuuttaan ei syksyllä 1939 YH:n aikana lähdetty kotiuttamaan joukkoja, vaan pidettiin joukot kasassa ja niinhän se hyökkäys sieltä sitten lopulta tuli. Eli Niukkanen taipumattomuudella merkittävästi vaikutti talvisodan torjuntavoittoon. Mainitsin äsken lyhenteen YH, se tarkoittaa ylimääräiset harjoitukset, eli syksyllä 1939 kutsuttiin sodan ajan joukot palvelukseen, eräänlaiseen kertausharjoitukseen, ja se tunnetaan Suomen historiassa nimellä YH. Nyt olemme puolustusministeriön neuvotteluhuone Marskissa, ja täällä on jotain Mannerheimille tuttua esineistöä, nimittäin tämä karttapöytä viime sotien ajalta. Tämän pöydän ääressä Mikkelin päämajassa ylipäällikkö Mannerheim kävi läpi sotatilannetta. Ja jos katsomme tuonne vastakkaiselle seinälle, tässä näemme Mannerheimin tämän pöydän ääressä tarkastelemassa karttoja Otavan kansakoululla Mikkelissä. Ja koska tämä neuvotteluhuone on Marski, niin täällä on luonnollisesti maalaus ylipäällikkö Mannerheimistä. Tässä välittömästi vapaussodan jälkeen taiteilija Antti Favenin näkemys. Ja Favenilla tunnetusti ne, jotka taidetta harrastavat, niin hänellä on aina tärkeä silmät, katse. Ja sitä kautta hän pyrki tavoittamaan tätä henkilön sielua niin sanotusti. Ja muu sitten häivytettiin taustalle aika taidokkaasti. Tässä Mannerheimillä kiinnittää huomiota paitsi, että tämä ensimmäisen luokan vapaudaristi, niin hän on neljännen luokan vapaudaristi tässä rinnassa, jonka hän sai henkilökohtaisesta urhollisuudesta Tampereen valtauksen yhteydessä. Tämä teos on tehty vuonna 1920 ja on osa Antti Favenin vapaussodan miehiä nimistä sarjaa. Tämä taideteos, jos tätä nyt taiteeksi voi kutsua, tämä on nimittäin hyvin harrastelijamainen, on amerikkalaisen harrastetaiteilijan näkemys talvisodan ilmataistelusta, jossa Jorma Karhunen Fokker-koneellaan pudotti
ottaa muutamassa minuutissa 6 neuvostoliittolaista pommittajaa, ja sitä pidettiin aikanaan maailman ennätyksenä, mitä se tietenkin olikin, ja tässä on sitten tämän harrastetaiteilijan näkemys. Hän Suomi 100-juhlavuoden hengessä halusi lahjoittaa tämän puolustusministeriön. Tämä on ihan hieno ajatus, mutta taiteellinen toteutus on tietysti lähinnä sarjakuvaa. Arno Karimo näemme tuolla jo puolustusministerin neuvotteluhuoneessa, mutta tässä on lisää. Tässä on ehkä yksi tunnetumpi Arno Karimon vapausaiheisia töitä. Hiihtäviä konekiväärimiehiä. Tässä täytyy kyllä todeta, että tälle kaverille ennen pitkään käy huonosti, koska tässä konekiväri tulee ilman mitään jarroa, eli kukaan ei ole pitämässä siitä kiinni, että kannattaa olla varulla. Arno Karimon tapana oli kuvata miehet tällaisina hyvin karskeina uroksina, jonkinlaisena ideaali suomalaisena. Mutta itse pidän tästä taulusta sen takia, että tämä valo tulee erinomaisen hienosti tästä paistaa yllä. Tässä huoneessa pidetään puolustusministerin johtoryhmän kokouksia ja otetaan vastaan ulkomaalaisia vieraita. Tässä tulee istuttua ja sitten ulkomaalainen vieras on tässä ja sitten on esikunnasta molemmin puolin kirjaa ylös ja käymme keskusteluteen. Tämä neuvottelu on erinomaisen hyvä siihen tarkoitukseen. Nyt olemme neuvotteluhuoneen Waldenissa ja mainitsin tuolla, kun kerron aikaisemmista puolustusministeriöistä, niin Walden on yksi niistä merkittävimpiä. Kenraali Walden oli Mannerheimin luottamies ja tosiaan puolustusministerinä paitsi vapaussodan jälkeen 1918, niin talvisodan jälkeen 1940-1944, eli jatkosodan koko ajan. Tämä neuvotteluhuone on tosiaan nimetty hänen muistokseen. Ja jos käymme siinä toiseen suuntaan, niin näemme, että täällä on jotain Waldenille kuulunutta. Nimittäin tämä kirjoituspöytä oli Waldenin kirjoituspöytä silloin, kun hän puolustusministerin oli. Nyt se on täällä rekvisiittana tässä kokoushuoneessa. Täällä on sitten taas vähän niin kuin erilaista, mitä on puolustusministerin matkoilla tullut vastaan. Täällä ylhäällä on mitä itse olen saanut ja tänne luovuttanut. Tämä nyt on viimeksi tällä viikolla kävin Libanonissa. Ja Libanonin kansallinen tunnushan on seetripuu. Tämä on siitä erikoinen seetripuu, että se on tehty granaatin sirpaleista vuoden 2006 Israelin ja Libanonin välisen sodan jälkeen. Muistoja siinä ne halusivat siellä sitten paikalliset sen antaa ja tähän nyt sitten laitoimme muistoksi tästä Libanonin sotaisesta historiasta. Sveitsin puolustusministeri taas halusi antaa palan heidän kuuluisaa Matterhorn-vuorta. Se on tässä Etelä-Korean matkalta. Tarttui sitten mukaan heidän metallinen kilpikonalaivansa, joka on heidän kansallinen symbolinsa, vähemmän tunnettu sellainen. Kun tulin puolustusministeriksi 4 vuotta sitten, 2015, niin silloin elettiin tätä Venäjän suorittaman Krimin valtauksen jälkeistä aikaa. Ja keskiöön oli Suomen puolustuksen kehittämisessä noussut valmius. Ja jos pitäisi kuvata tätä toimintaa, niin puolustusministerinä viimeisen 4 vuoden aikana yhdellä sanalla, niin se olisi nimenomaan valmius. Tällä vaalikaudella on tehty, tai päättyneellä vaalikaudella, on tehty lukuisia lainsäädännöllisiä muutoksia, joilla on parannettu valmiutta. Ollaan perustettu valmiusyksiköitä joukko-osastoihin. Tuhannet varusmiehet ovat jatkuvasti valmiusjääkärijärjestelmän ansiosta valmiudessa. Sen lisäksi olemme saaneet lisää rahaa materiaaliseen valmiuteen. Ja myös henkisesti koen, että puolustusvoimat on nykyään eri asennossa. Etenkin maavoimista oli vuosien varrella syvän rauhan aikana kasvanut enemmänkin koulutusorganisaatio, mutta nyt se on ensisijaisesti valmiusorganisaatio. Meri- ja ilmavoimat tietysti johtuen siitä, että niitä pitkälti johdetaan ammattimaisesti, ovat olleet korkeassa valmiudessa kaiken aikaa, mutta tämä maavoimien muuntuminen koulutusorganisaatiosta valmiusorganisaatioksi on ehkä näiden 4 vuoden tärkeimpiä asioita.